Weekend. Party. Wow. Ole sinä hiljaa. Et missä jo ass. Kuinka paljon Se mulla on on? F-stä. Ei kun mä katsoin kuinka paljon mulla on. Oh, joo. Ja mähän en mene tonne. Mä en mene tonne. Kato, have ne to. lagaamat. You have to. Ei. Mä oon vaan lagata. Sähän menet sinne. Sit siellä on 5 morsoa oveta. Ei voi olla, mä en ole yhtään vielä. Mut se on oikeesti hirveetä tässä, kun on sellaisia sinisiä. Mä en kyllä ite menis tonne. No onko hirveesti vaihtoehtoja? Voitko sä takas? Mikä toi? It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason for the darkness, that is? Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Dandel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Siis se ei saanut vastausta, että miksi tuolla on pimeetä. Mulla on ihan kuset. No niin on mullakin. Onks toi vähän niinku verta? Niin kun on terälehtiä. Perse. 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 Kuka ei näe sun? Ei näe, kukaan ei näe. Mä näen itteeni. Perse. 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 Voi perse! Se oli morso! Oikeesti? Se vaan... Se hiffaili. Hippaili. Se... Mikä se sana? Se siellä hiippaili. Silleen... Mä en mene tonne. Tai jätkä ei osais juosta. Varmaan mä niinku lähden tonne morsoon niinku jahtaamaan. Tyyppi ei osais juosta. Ei. Sä lähet jahtaamaan morsoa. Kato kun tää menee tälleen. Ei mä en mene tonne saa. Tää ei osaa juosta. Onko se joku oma näppäin mistä ei juoksu? Luulis. No kun ei tää niinku edes mene niinku Minecraftissa niinku sprinttaa. Ei mikään shifti, ei. Olisiko R mitään? Ei. Vittu, mä en mene tonne. Vittu mun pitää mennä sinne missä se morso on. Jos morso tulee lopeta. Kun mä en ehdi painaa eskistä. Mä en niin hidas mun sormi yötätis. Tosi äkkiä.
Ei kun mä savetan ja Sitten meitä. sitten menen. Pääsemmekö vuoren takasta? Joo. Mun mielestä se menee niin. Minä en pääse ovesta. Loli on paljon kivempi peli. No mennäänkö sitten loliin? Pystyy sillä. Nousi pystyy. Mähän sanoin, että mä saan tän pystyyn. Mä oon täällä nätisti. Kato, kun mä nätisti linnuttaa. Kävelee ohi silleen, perhana, ei sitä näy, minä muistin. Ei kukaan ei voi löytää mua. Voi saveta siihen. Meidän amnesiakokeilut on varmaan tässä. Musta vähän tuntuu siltä. Soutaan, huopaan, vedetään taas nuottaan. Sano miks mä tarvin sua.